No niin, mitä me tehtiin? Me tultiin kajakilla Hevossaaren boulderille pienen kommelluksen jälkeen. Kepsien kanssa jättämisen jälkeen löydettiin tää viimeinkin. Ja todettiin, että täällä olisi ehkä syytä olla jäätä alla. No, se on sit varmaan ihan makuasia. Niin no. Ja vesi on about 12 asteista. Joo, ja ihan hienoja reistejä tossa on, mut sit hienoja tossakin on. Mitäs mennäänkö Gepsille takas? Mun kännykkä veteen. Käyttää sitä. Tosta on just kun noustiin taas vaiheessa, tippu taas pystyy. Sattuuhan sitten. Mitäs sä rööki? Niin, mietin, että mulla kyrsääkin messissä tois noin ja röökiä ja näin ajattelin, että mä oon ansainnut kaiken näitten vastoinkäymisten jälkeen, että ei ole tullut. Mä saan mitään notskia tai mitään röökiä käsitystä. Mut ihan kiva keli, tyyli. Lähtee mitään. Se oli siinä.